Musta piti tulla alun perin elektronisen musiikin artisti. Pirun hyvä ja pirun iso. Mutta mä tosi nopeasti tajusin, että mun käsitys siitä, että minkälainen on mielenkiintoista musiikkia, on niin kummallista, että hyvä, että levyä meni. Siihen aikaan oli vielä fyysisiä levyjä, niin 500 kappaletta, niin se on jo aika iso suoritus myydä tuommoista kokeellista elektroa. Joten jostain muualta piti löytää töitä. Mutta koska ääni kiinnostaa, ja paljon kiinnostoikin, mä lähdin opiskelemaan äänitetuottamista. Ihan siinä heti opiskelujen aikana mä hoksasin, että tämähän on tässä niin kuin todella hyvä. Valmistun ennätysajassa huippupistein ja ruvetaan saman tien tekemään tehosekottimelle niin kuin levyä levyn perään. Ja niistähän tuli aika legendaarisia, vaikka itse sanonkin. Ja niitä jaksaa vielä tänä päivänäkin kuunnella, vaikka silloin parikymppisenä ei hirveästi tiennyt mitä on tehnyt, mutta tekemällä oppii. No, sitten rupesin tosiaan tuottamaan levyjä, miksaamaan levyjä ja jonkun verran jopa masteroimaan levyjä. Ja yhtäkkiä mua pyydetään Helsingin vanhalle miksaamaan livenä sellaista maailmankuulua yhtyettä kuin Transglobal Underground. En ollut ikinä tehnyt yhtään livekeikkaa, kieltäydyin. Vaimo kuuli tästä, potkas mua tosi lujaa sääreen ja mä painuin sinne keikalle sitten kiltisti miksaamaan. Siis mä en tiennyt taaskaan mitä mä teen. Keikan jälkeen tulee hirveät määrät ihmisiä kehumaan, että vanhalla ei ole ikinä mikään soundannut näin hyvältä. No, mitä tehdä? Siitä lähti sitten seuraava urani, eli live-miksaaminen. Kohta kierretään tuolla disco-orkesterien ja Laura Närheän ja Elastisen ja nykyään Tuure Kilpeläisen ja vastaavien kanssa maailmalla. Mutta koska mä en ole ihminen, joka jaksaa, jolle riittää keskittyä vain yhteen asiaan kerrallaan. Nimittäin soundimaailma on niin iso ja laaja, että pelkkä live ei jaksa pitää mun mielenkiintoa yllä. Niin silläpä mä perustin masterointistudion tossa, kun vajaa 10 vuotta sitten muutettiin Tampereelle. Niin se homma, mitä mä oon aina tehnyt vähän silleen niin kuin muiden hommien välissä, mä halusin keskittyä siihen ja hommasin maailman parhaat studiomonitorit, jotka löytyi itse asiassa suomalaisesta Amphion firmalta ja vähän Genelekiltäkin. Ja mä oon hionnut tätä kuuntelua täydelliseksi 3 vuotta ja nyt 6 vuotta se on ollut niin hyvä, että sitä ei pysty enää parantamaan. Ja täällä mä keskityn hiomaan muiden musiikkia nyt sitten vielä paremmaksi mitä ne on. Masterointi on vähän sellaista että joku rakentaa huippuhotrodin ja käy huippumaalaamossa sen maalauttamassa. Niin mä oon se, joka ottaa sitten sen jälkeen sen vesihiomapaperin, kiillottaa sen pinnan ja pistää siihen vahat päälle, että se on esittelykunnossa. Mä oon Jasse, Jatsmanaut, Kesti. Mä oon äänialan moniottelija. Mä oon taiteilijan lapsi. Isä oli säveltäjä ja lyömäsoitin taiteilija ja kaiken näköistä semmonen yleisihminen, joten lapsuudesta asti ollaan kuunneltu kotona kaiken näköistä NS-korkeampaa kulttuuria, mikä on monien mielestä hyvinkin matalaa, kun puhutaan jostain freejatsista tai vastaavasta tai jostain performanssitaiteesta sun muista. Mutta
Sitten piti aika nopeasti ruveta tietenkin kapinoimaan sitäkin vastaan ja perustaa punkkibändi, ruveta tekemään elektronista musiikkia ja kaikennäköistä muuta hapatusta, mikä kuuluu nuoruuteen. Ja heti kun pääsi tekemään uran alkuvaiheessa semmoisissa paikoissa kuin Soundtrack Studios, legendaarinen, missä on pädärit sun muut käynyt vetämässä, tai Finvox ja näin poispäin. Ja sitten oli aika pakko heti kysyä viisammilta neuvoa. Siellä oli niinku kaikki alan gurut jopa vähän vältteli meitä, kun mä olin koko ajan jossain sillä käyttävällä vetämässä jotain Karmilaa tai Danua hihasta, että tukko vähän jeesaa ja auttaa ja katsokko tän ja miten tää toimii ja näin poispäin. Mutta hyviä levyjä saatiin aikaiseksi ja sit ura jatkui siitä. Niin silloin kehittyi aika nopeasti semmonen niinku taju siitä, että miltä hyvän musiikin pitää kuulostaa genrestä riippumatta. Ihan sama, hakkaako joku viulua papateella paskaksi. Siinäkin on oma estetiikkansa, uskokaa tai älkää. Tai tehdäänkö jotain poppilevyä. Niin se pitää se yleissoundi löytää aika nopeasti. Plus, että kun mä oon tehnyt sitten siinä sivussa myös live-hommaa, niin siellä ei pystytä sitä virvelisoundia hiomaan yhtä päivää, vaan se pitää tulla 5 minuutissa. Joten musta on tullut myös hirvittävän nopea tekemään. Mä pystyn kuulemaan hyvin nopeasti, jos jossain miksauksessa on joku vika. Ja niin kuin sanottu, genrestä riippumatta. Mä kuuntelen niin paljon musiikkia töitteni takia, että mä kyllä löydän musiikkilajista kuin lajista aika nopeasti sen, miltä sen pitää kuulostaa. Ammattini puolesta hyvä ääni on mulle aina ollut niin kuin ensiarvoisen tärkeää, eikä hyvä, vaan paras. Varsinkin masterointihommissa se on ensiarvoisen tärkeää. Ja aina ei ole mahdollista ottaa studioakustiikkaa ja hyviä tarkkailumonitoreita mukaan, niin mä oon harrastanut kuulokkeita toistakymmentä vuotta, etsinyt aina vaan parempaa ja parempaa, kunnes se meni siihen, että mä rupesin rakentelemaan itse kuulokkeita. Modaamaan ihan hyvistä malleista tosi hyviä ja niitä lähti sitten yllättäen maailmalle niin kuin ihan huipputuottajillekin studioihin. Mutta se oli aina ollut vähän harrastus. No, mitäs valkoon sitten tulee, niin pari vuotta sitten kävi sellainen vekkuli asia, että mä tarvitsin vastamelukuulokkeet tonne keikkahommiin. Kuitenkin noi keikkahommat on 95% autossa istumissa ja lentokoneissa ja busseissa ja missä ikinä. Ja se on aika raskasta, kun sä oot koko ajan jonkunnäköisessä metelissä. Ja tarvitsin vastamelukuulokkeet. Sitten mä kävin läpi kaikki
kaikki markkinajohtajat sun muut, mutta mitkä ei ollut oikein tarpeeksi hyviä ja ne, jotka oli, ne oli ihan mielettömän kalliita, joten sitten vastaan tuli netissä tämmönen firma kuin Valko, jotka tarjosi edullista, mutta omien sanojensa mukaan niin kuin tosi hyvää vastamelukuuloketta, joten mä otin poikiin yhteyttä ja ne lähettikin sitten mulle testiin kuulokkeet. Ja mä niitä varmaan semmoisen kuukauden päivän niin kuin testailin ja lähetin sitten pojille palautetta, että melko hyvät, mutta ei ihan lähe, ei ollut oikein soundi sen mukainen, mikä se pitäisi olla. Niin sieltähän tuli sitten vastaan, että no sä kun oot tommonen audioalan ihminen, niin suunnittelepa itse paremmat. No, sitten mä suunnittelin. Näitä me tehtiin semmoisen niinku about vuosi yhden kiinalaistehtaan kanssa niin yhteistyössä ja näistä tuli aika hyvät. Ja näitä ollaan nyt myyty tuhansia ympäri maailmaa. Siitäkin huolimatta, että kun me lähdettiin tähän hommaan, niin aika monet tuumas, että toi on ihan hullu homma, kun maailma on täynnä tosi isoja valmistajia, jotka tekee tosi hyviä kuulokkeita. Mutta me tehtiin asiat vähän erillä lailla. Ja tulevaisuus näyttää, mitä kaikkea muuta tällä saralla on tulossa. Mutta joo, tosiaan nyt mä oon myös kuulokesuunnittelija sitten yhdeltä ammattilta. Saan sitä jopa kuukausipalkkaa tällä hetkellä.